Moi! Moi! Eli me tehdään tänään tällainen yhteinen videopostaus. Vähän niin kuin puolikas My Day, koska me nyt alettiin kuvaa tätä vasta nytten ja kello tulee siis jo jotain 4-5. 4-5, jotain sellaista. Ja Tänään on itsenäisyyspäivä. niin, Me vähän tehdään ruokaa ja kaikkea sellaista. joo, Jees. mutta ei tässä sitten varmaan muuta. Että näette sitten mitä me tehdään. Joo, eli mun blogissa joku pyysi esittelemään mun vaatekaapin, niin tässä se on. Tai siis, no tässä on mun vaatekaappi, mutta tässä on koko sisältö. Tyhjennettiin äsken tää ja mitäs tässä nyt sitten voisikaan sanoa, että paljon on vaatteita, mutta mitä en käytä. Joo. Joo. Niin, eli mä ajattelin nyt eka kertoa, että mitä me niin kuin tehdään ja mitä mun äiti oli ostanut. Eli tässä on banaanilastuja ja sitten suklaata. Ja sitten me sulatetaan aika suklaata. Sen jälkeen me kuoritetaan noin banaanilastut niin kuin suklaalla. Ja sitten me syödään ne. Ja sitten niistä tulee tosi hyvää. Kannattaa ihmeessä kokeilla tehdä itekin niitä. Tai sitten juo vaan pelkästään näitä, koska ne on tosi hyviä. Sitten meillä on karkkia, totta kai. Ja sitten meillä on sokerikuorrutetta, koska meillä on piparitaikinaa tosi paljon. Äiti oli tehnyt sitä ainakin kilon, koska nekin haluaa vielä tehdä sitä. Ja silleen sit me tehdään varmaan kanasalaattia. Mutta joo. Eli nyt Tessa kaataa meille limua. Itsenäisyyspäivä. Joten täytyy vähän juhlistaa. Eli siis tässä on meidän karkit. Sitten tässä on tää suklaa, jota me kohta sulatetaan ja banaanilastuja ja Piparkakkutaikinaa. joka on ihan sairaan hyvää ja sitä on ihan sairaan paljon. Sitten tässä meidän vesi kiehuu. Joo, ja nyt tämä sytytään. Mietit, onko tuossa vähän liikaa vettä? Ei oo. Mä en saa tästä mitenkään kiinni. Eli nyt me sulatetaan suklaata. Ehkä vähän niinku tälleen. Niin, eli otetaan nyt vaikka ton verran noita. Sitten, kun täällä on tätä suklaata, niin ihan vaan tälleen. Ne vois niinku dippaakin tonne. Mut tää on nyt vähän helpompi tapa tehdä. Koska dipatessa menee aika lailla sormet likaseks. Ja mä en ainakaan halua, että mun sormet on ihan paskaruskeet. Näin. Ja sitten tätä nyt tarttuu vähän tähän näin lautaseen, mutta se ei haittaa, koska sitten ne kuitenkin saa siitä irti, kun ne pistetään sinne jääkaappiin. Ja siis jääkaappiin ne pistetään sen takia, että tää suklaa niinku, tästä tulee sellainen kuorrute tähän. Eli nyt me saatiin nämä valmiiksi. Ja Tessa laittaa ne nyt jääkaappiin. Noihan helvetti. Tarkennus vissiin. No niin, tossa on mun ruoka-annos. Nam nam. Siinä on kurkkua, fetaa, salaattia ja kanaa. Ja nyt pissitän sinne salaatin kastiketta. Hups. Syötpä sä paljon. Katsokaa mikä huikea määrä ruokaa.